Ootko valmis lähtemään meidän kanssa matkalle? Pankareppustin häivytään jonnekin kauas saarelle. Vaik mitä tapahtuisi, niin yhdessä pysyttäisimme, kaikesta selvitään, jos perille päästään. Ollaanko jo perillä? Tässä on ollut aivan liikaa näitä uhkia matkassa. En enää voltais ottaa hetkeäkään. Ollaanko jo perillä? Ollaanko perillä? Klubitalo Tönärin matka kohti Oulun Pride-tapahtumaa jäi lyhyeen, kun heidän bussinsa hyytyi tien varteen. Tilannetta ei helpottanut se, että kaikkien puhelimet olivat jääneet Kajaaniin. Onneksi bussin ohikulkenut mystinen hevosmies kertoi hänellä olevan puhelin tilallaan, jolla tönäriläiset voivat soittaa apua. Tönärin jäsenet Lumi ja Maria lähtivät hevosmiehen kärryn kyytiin muiden jäädessä bussin luo. Olipa hyvä, että satuin paikalle. Olisitte saaneet tovi odotella, sillä tällä tiellä ei ole paljon kulkijoita ole. Mietittiinkin, että kulkeekohan täällä ketään. Enempää huonoa tuuria ei oltais tälle aamulle tarvittu. Ensin meidän puhelimet unohtu Kajaaniin ja sitten bussikin meni rikki. Ei noista uusista bussiratistokoista ole yhtään mihinkään. 50-luvun jälkeen ei ole tehty yhtään hyvää bussia. Onneksi rahalla saa ja hevosella pääsee. Onpa erikoista kyllä, että tulit hevosella vastaan. Mikäs tämä hevosen nimi on? Kari Vepsä. Teidän ikäiset ei taida tietääkään välttämättä, mistä nimi tulee. Eikö se ole se, joka laulaa paljon hevosista? Mun isä kuuntelee paljon Kari Vepsää. Kappas. Ettehän te ihan hölmöjä oo. Onko Kari Vepsällä mitään lempinimeä? Hevosella vai laulajalla? Hevosella? Onhan sillä. Kake Randeliin. Miten Kari Vepsän lempinimi voi mukaan olla Kake Randeliin? No miten Ilkka Lipsasen nimi voi olla Dänny? No joo, hyvä pointti. Mutta sehän on sen taiteilijanimi. Ehkäpä Kari Vepsän taiteilijan nimi on Kake Randeliin. Ehkäpä sitten niin. Tilipäivä koittaa, tilipäivä koittaa. Sydämessä soittaa mulla myöskin viulut nää. Tankillisen pensaa ostan, kytkimen mä silloin nostan. Tahdon tulla kioskille, että päässä räjähtää. Tahdon tulla kioskille, että päässä räjähtää. Tehän olette ihan railakasta seuraa. Kiva kun satutte kohdalla. Onko sinne tilalle vielä pitkä matka? Kuule, se on tuossa ihan kulmalla. Seuraavan mutkan päässä näkyy jo. Onpas paljon romua. Romua. Laadukasta käyttötavaraa. Miksi sä säilytät laadukasta käyttötavaraa metsän varrella? Jokaisella asialla tässä maailmassa on paikkansa. Esimerkiksi tuokin Zetori 3011 tuossa männyn juurella on ajettu Tsekkoslovakiasta asti omalle paikalleen. Ja senkö paikka on tuossa männyn juurella? Just niin, vuodesta 65 asti. Eksille olisi parempaakin käyttöä kuin vain lahota tuossa männyn juurella. On sille paljonkin käyttöä. Sillä voi ajaa maata ja sillä voi vetää tukkeja. Ja siihen saa kiinni sirkkelin. Paljon käyttöä sille on. Ja saa siihen menemään rahaakin bensanmujossa. Teet sä niitä asioita tolla? Vaimo vetää tukkeja ja minä hirsiä. Ai sulla on vaimo? Onhan mulla vaan, en tiedä missä. Okei. No niin, nyt ollaan perillä.
Tervetuloa minun valtakuntaan. Vieraita täällä ei ole vähän aikaa käynytkään. Sen vaimo on varmaan eksynyt jonnekin tänne romujen sekaan. Ruohottunut metsätie aukenee huonosti pidetylle pihamaalle, jossa lojuu kaikenlaista romua ympäriinsä. Kleikkaamattoman nurmikon seassa on vanhoja kodinkoneita, autoja, öljytynnyreitä ja kaikenlaista tavaraa, mitä Maria ja Lumi ei edes tunnista. Kaiken keskellä on rähjäinen vanha pirtti, joka on aikanaan ollut varmasti uljas tila. Joo, meidän olisi varmaan parempi mennä jo soittamaan. Puhelin on varmaan sisällä. Oottakaapa hetki. Otetaanpa Kari Vepseltä ensin kärryt pois. No lähdehän poika kartsalle. No niin, mennään soittamaan. Ne varmaan bussin luona jo odottaa meitä. Onpa teillä kiire bussille, joka ei edes kulje. Meillä on kiire yhteen tapahtumaan, niin ei haluta myöhästyä. Kai te kahvit kerkeette juua. Ei se rikkinäinen bussi sieltä mihinkään mene. Olikohan mulla kahviketi täällä pihalla vai onko hän tuolla sisällä? Ei me nyt jäädä kahville. Kiitos vaan tarjouksesta. Meidän pitää oikeesti päästä soittaa se puhelu. Ottakaahan hetki kun ehi. Ainahan suomalaisilla on kahville aikaa. Hei, kattokaapa mikä täällä tuli vastaan. Tämä on ensimmäisiä ovennuppeja, mitä Suomessa on valmistettu. Suomalaiset on ihan ollut ovenkansaa. Eivätkä ole tottunut tämmöisiin fiineihin tapoihin avata ovia. Toisin kuin britit. Joo, toi on tosi hieno, mutta meidän pitäisi nyt oikeesti mennä soittamaan. Eihän sitä tarvi löytää, kun mä tiedän missä se on. Mutta tästä ovennupista sen verran, että ette ikinä arvaa kuinka monta kappaletta näitä on valmistettu. Varmaan aika monta tai sitten tosi vähän. Mutta mentäisikö nyt kuitenkin soittamaan? No aika lähellä tuo sinun arvaus. Mallia on tehty paljon, mutta tämä messinkisiä on vain muutama. Tätä voisi sanoa harvinaisuudeksi. Yritin saada tätä joskus antiikkia ohjelmaan televisioon, mutta ei ne huolinut. Siitä tulikin mieleen, että arvatkaapa, mitä minulla on täällä. Toivottavasti puhelin. Melkein. Tämä on lennätin. Tätä käytettiin vielä sodan aikaa. Minäkin osaan morsettaa. Tai Sosbergin osaa laittaa, mutta muu kaipaa vielä hiomista. Hieno homma, mutta me etsitään vähän modernimpaa yhteydenottovälinettä. Sellainen multa löytyy. Mennäänpä tuonne sisälle. Täällä jossain se on. Ottakaapa hetki. Tämän faksin sain kummipoilta 90-luvun lopulla, kun niiden toimistossa alettiin siirtymään kännyköihin. Kertaakaan ei ole käyttänyt, mutta hyvä se on olla kaiken varalta. Nyt ihan oikeasti pitäisi päästä soittamaan, sillä ihan oikealla puhelimella. Niin just, ihan oikeesti, alkaa olla kiire. Jaa, tälläkin kyllä yhteyttä saisi, ehkä. Mutta lämpenee ja koko ajan mennään lähemmäksi sitä ihan oikeaa puhelinta. Tässähän tämä Tulitaren lankapuhelin vuodelta 1997. Siinäkö se on? Ootko tosissasi? Eikö sulla ole uuden aikaista puhelinta? Toimiiko tuo muka? Eihän tuolla edes kytkettynä mihinkään tuo johto. Toimi se viimeksi edellisellä vuosituhannella. Nyt riitti, minä lähden ulos. Se siitä Prideista sitten. Pitää varmaan kävellä Ouluun loppumatka. Niinpä. Miten me unohdettiin ne kännykät Kajaaniin? Ei tuosta hevosmiehestä ole mitään apua. Ei ole. Ihan turhaa lähdettiin bussilta. Turhaan me tänne jäädään. Palataan kertomaan muille, että apua ei ole tulossa. Voisikohan tuo ukko viedä meidät kärryllä takaisin bussille?
Ei kai tässä muukaan auta kuin kysyä. Mikä tuo on? Sehän on harvinainen pohjoispohjamaalainen vaaratunturi sotkapöllö. Latinalaiselta nimeltään klubitalospöllötys. Kutsun sitä nimeltä Jamppa Tuominen. No onpas erikoinen nimi. Toisaalta onhan näitä outoja nimiä tullutkin jo vastaan tänään. Mutta Maria tarkoitti varmaan tuota hökötystä, minkä päälle Jamppa laskeutui. Tuo on niitä vanhoja busseja, joita aiemmin sanoinkin, että toimiko junan vessat. Toimiiko tuo vanha rotisko? Käynnistyykö se? Äläpä pilkkaa vanhaa uskollista joukkoliikenteen bussia. Oulussa tällä onnikalla on taitettu miljoonia kilometrejä. Oli aikoinaan joukkoliikenteen kuljettajana vuoden ajan 70-luvun lopulla. Ajoin mä myös presidentin yksityisautoa Kekkoselle. Ajoin tällä viimeksi eilen. Oikeesti? Miten me ei heti huomattu tätä? Voitaisko me jatkaa tällä matkaa? Voidaanhan me. Hypätkää kyytiin. Katsotaan tuleeko Jamppa matkassa, niin mihinkä te olittekaan menossa? Pride-tapahtumaan Ouluun. Ehdimme vielä hyvin hakea muut rikkinäisen bussin luota. Näin se onni onnikka käynnistyi, kun Palamon alta konsana. Ootko valmis lähtemään meidän kanssa matkalle? Pankarepus niin häivytään jonnekin kauas saarelle. Vaik mitä tapahtuisi, niin yhdessä pysyttäisimme, kaikesta selvitään, jos perille päästään. Ollaanko jo perillä? Tässä on ollut aivan liikaa näitä mukia matkassa. En enää maltais ottaa hetkeäkään. Ollaanko jo perillä? Ollaanko perillä?